jälleen, ja IFK vastaan hyökkäys tulee nopeasti, jopa 3-2, ja sitten on Pakarisen vuoro seuraavana, ja Pakarinen tulittaa sieltä, ja niin se vain on, että siellä on Rädimin sylissäkin joku oma pelaaja, mutta siitä huolimatta Rädimin ennättää tuonkin tilanteen vielä selvittää ja torjua sinä. Ohi Herastilahan on tätä Ilves taustaa, ja sitten on paikka on tulossa, ja siellä on Gunnarsson jo pitkällään jääpinnassa, mutta Ilves selviää tästä, IFK aloittaa vahvasti, ja uusi ohjaus on Raskilta maaliustalla. Mitä tapahtuu Sportin hyökkäyksestä? Kimppuileva kiekko! Loistava torjunta Taposelta! Aivan käsittämätön torjunta. Tässä vielä Stroka tarjoilee ja Taponen tulee vastaan. Kyllä osaa peliä lukea ja sitten kun tullaan vastaan, niin luotetaan siihen, että kiekko löytyy joko räpylästä tai se putoaa pelattavaksi, mutta se ei maaliin asti mene. On. Mäntykivi tulee siihen keskelle, hakee vetopaikan, paluu kiekko ja mitkä pelastukset! Karolus Kaarlehto ottaa huimat tuplatorjunnat, ennen kaikkea vielä tuo jälkimmäinen. Immonen rystypuolelta siirtoa Immoselle, mikä pelastus! Stefanos Lekka, se ei ole totta! Jarkko Immosella 1000 taalerin paikka, mutta ei mene sisään, sinä jopa namuteltiin. Mutta Lekkas sanoo, että karkkipäivä oli jo perjantaina. Oli pahan pelastus yhdysvaltalaismaalivahdilta ja se kyllä sopii tähän Eero Kilpeläisen juhlaan.